kello käy. Mutta kai se ACS-säkin sieltä tulo. Meillä on joku, mitä meillä on, 48 päivää varmaan. 49 taisi olla. 49, jaa sä oot oikein kattonut. Mä katoin päivällä. Mä en enää uskalla. Ja auto on nyt sillä lailla, sanotaanko, että nyt on mukava tehdä, koska koko ajan etenee. Että koppa saatiin maalattua siellä H-autokolorilla tuossa 2 viikkoa sitten suurin piirtein, ja sitten me annettiin tämän niin kuin muutaman päivän siinä olla ihan täysin koskematta, että maali kuivuu kunnolla. Ja sitten lähdettiin vähän Jeren kanssa tuossa kasailee. Kuskin paikka, niin kuin näette, niin on jo hahmollaan. Ajoasento tuli kyllä itse asiassa ihan hyvä. Täällä on niillä vakiokiinnityksiin tulevilla raudoilla, niin tällaisellekin köhkerölle löytyy kumminkin erinomaisen hyvä ajoasento. Polkimille matka on just hyvä. Käytettiin vakiopolkimet, koska ei nähty niin oikein mitään syytä lähteä pedalboxia tässä vaiheessa tekemään. Nämä on aika tykyt ja tunnokkaat nuo polkimet. Kaasupoliin nyt vaihtuu toki sähköiseksi, kun meillä tulee sähköläppä. Rattikin löysi hyvän paikan, ihan orkkis rattiputkella, ei ole mitään tarvetta ainakaan nyt mun ja Samin tapauksessa ruveta ratin asentoa kauheasti kattelemahan. Kässäri sopii just hyvin. Se on lähellä rattia. Luonnollisesti tuosta niin on helppo kaapata siihen. No shifterin paikka nyt tietysti pikkusen tällä hetkellä vielä arvelluttaa, koska sieltä puuttuu laatikko alta, niin me ei tiedetä tarkalleen, että mihinkä se istahtaa, mutta sitä saa tuolla vairelaatikon perässä olevalla välitangolla, niin sillä saa sitten muutettua tätä kepin asentoa järkevämmäksi, ja näitä nyt on helppo sitten muuttaa, ettei nyt sen puoleen mitään. Tälle täytyy vaan tehdä kunnon perustat vielä tälle kässärille, että se on nyt 2 niittimutterilla tuossa kardanitunnelissa, niin se varmaan jää sitä käteen tyyliin heti. Niin siihen tehdään rauta. Hapukuskin penkki tulee sitten joskus, kun saadaan kaikki muut tänne laitettua. Mutta se on sitten vaan pultata kiinni, ettei ole mitään sen kummempaa. Moottorinohjauksen näyttö on istutettu tänne kojetaulun sisälle. Se löytyy sille hyvä paikka, 7-tuumainen AM CD7, mikä tulee vielä lokkauksella ja VDM-moduulilla, eli me saadaan tänne aika hyvä tiedonkeruu, että nähdään kaikki kiihtyvyydet ja hidastuvuudet ja niiailut ja nojailut ja muut, että kuskin on vähän helpompi lähteä sitä omaa paskuuttansa sitten perkaamaan, että mitä kannattaa niin kuin ensimmäisenä tehdä, että me luotetaan siihen lahjomattomaan dataan, mitä me saadaan niistä ajosuoritteista sitten, että millä voidaan asioita niin kuin oikeasti parantaa, eikä vaan uskotella itsellemme, että nyt oli vaan huono päivä. Pikkuhiljaa aletaan suunnittelemaan sähköjen tekoa tähän. Pyritään siihen, että messuilla kumminkin niin kuin jonkinmoiset sähköt tässä autossa olisi, ja oikein kivasti jos käy, niin meillä voisi olla jopa jo käyvä moottorikin tästä. Sen meillä nyt tavoite on. Perähän pitää nuo takasyylärin pellitykset tehdä. Meillä on materiaalit vielä tulossa ja sitten puskurien nuo törmäysraudat, että saadaan puskurit kiinni. Ne on niin kuin akuutisti seuraavana listalla. Sitten vaan kasaillaan. Teippaussuunnitelmaa tällä hetkellä ollaan tekemässä ja miettimässä jotakin vähän niin kuin sellaista firman näköistä teippausta tuohon. Jere siellä tällä hetkellä putsailee tekniikkaa. Ottaa vähän öljyvuotoja hallintaan, mitä tuossa nyt on huomattu ja se tekniikkakin tuossa kasaantuu sitten jossain kohtaa. Ei meillä nyt mitään paniikkia ole, mutta on tässä nyt jonkun verran paljon vielä hommaa ennen kuin tämä auto läjäs on. Tuli tänne etupyörän ripustukseen tämmönen Driftmaxin lokkitti, joka antaa maksimissansa 70 asteen kuluman. Ja on aika lailla niin kuin näitä Weisswappeja ja muita vastaava ratkaisu geometrialtaansa. Ja vanteitten tilauksen yhteydessä vähän tuli pikkusen aaneerittua 9,5 tuuman vanne eteen. Ei me tällä kyllä luisua tällä vanteella tulla ajamaan. Tuli pikkusen liian leve. Näyttääpä nyt ainakin härskiltä. Iskariksi ja alustaksi niin D2 drifti. Ja se on nyt tällä hetkellä tuo korkeus, niin se ei todellakaan tule näin matalalle, että se on nyt vaan
yksinkertaisesti kaikista alimmaisessa. Tai niin lyhyenä tuo tolppa, kun sen saa. Eikä nyt mitään säätöjä tehty muutenkaan vielä, eli kulmat ei ole kohdallaan, mutta ne nyt näkyy suurin piirtein kuinka ne käyttäytyy. Että katsotaan, silloin on hyvä lähteä reenaan. Taakse meille tuli sitten ihan noin D2 Drift-sarjan tolpat, joissa on erillisjouset, eli jousitus. Sääntökirjas kun lukee D-Mekillä kirjaimellisesti, että alkuperäinen jousitustapa täytyy säilyttää, niin me otettiin se sitten kirjaimellisesti ja ei lähdetty tekemään sinne sitä coiloverimuutosta, mikä on aika yleinen näissä vehkeissä. Siinäkin on omat etunsa, mutta todettiin loppujen lopuksi, että niitä haittoja on tässä kohtaa enemmän alkaa se tekemään, että sillä mennään.